No sitten näitä hiiren lisäominaisuuksia, niin sieltä löytyy monia vaihtoehtoja. Siellä on pienet välilehdet täällä ylhäällä, eli on painikkeille ja osoittimelle ynnä muille vastaavat. Eli kun vaihtaa siitä sen välilehden, niin sitten pystyy tekemään näitä säätöjä. Ja se valikko, missä on tämä osoittimen asetukset, niin sieltä löytyy aika monta tärkeääkin säätöä. Eli tämä, että valitse osoittimen liikkumisnopeus, niin jos se on kovasti nopealla, niin varomattomat liikkeet hiirellä, niin se singahtaa sieltä näytön ulkopuolelle tai katoaa helpolla, niin jos niin meinaa usein käydä, niin kannattaa vähän hidastaa sitä nopeutta. Ja siitä samasta yhteydestä, jos laittaa tuon valintamerkin, että parannettu osoittimen tarkkuus, niin se on sitten joissain ohjelmissa kätevä, esimerkiksi jotain kuvan kokoa säädettäessä tai jotain tämän tyyppistä. Ja toi kohdistaminen, siirrä osoitin automaattisesti oletuspainikkeeseen valintaikkunoissa. Tämä säästää kyllä aikaa, eli jos siellä tekee sen jonkun valinnan valintaikkunoissa, niin siirtyy automaattisesti sitten siihen oletuspainikkeeseen, joka nyt voi olla vaikka OK tai seuraava tai jotain muuta. Eli ei tarvitse itse siirtää, vaan se hyppää automaattisesti. No sitten täällä näkyvyyskohdassa ensimmäisenä on toi näytä osoittimen jäljet. Tämä nyt olisi lähinnä taas, että jos aloittelee tietokoneen käyttöä ja se hiiri katoaa usein, että missä se nyt on, niin tällä voi laittaa sille hiirelle hännän. Ja vielä säätää, että onko se lyhyt vai pitkä häntä, niin silloin se helpommin siellä erottuu, että missä se nyt hiiri vaeltaa. Ja piilota osoitin kirjoitettaessa, eli ettei se ole siinä päällä peittämässä näkymistä, että mitä nyt on kirjoittamassa. Ja vielä sitten toi näytä osoittimen sijainti control-näppäintä painettaessa. Tällä nyt on sama käyttötarkoitus kuin tuolla hiiren hännällä, eli jos se meinaa kadota, että missä se nyt on, niin tuolla saadaan näkyviin, eli siihen tulee renkaat ympärille sitten. Löytyy helpommin. Ja sitten kun on rullahiiri, tässä puhutaan kiekosta, niin jos sitä rullaa tai kiekkoa pyörittää, niin siellä tuntuu ne pienet naksahdukset, niin kuinka paljon siellä siirtyy sitten esimerkiksi se asiakirja. Eli tässä nyt on määritelty, että 3 riviä siirtyy. Mutta jos on vaikka kovin pitkä asiakirja, haluaa vaan silmällä, niin siellä voi laittaa, että siellä menee yhden näytöllisen kerrallaan. Ja vielä voi olla siinä kiekossa semmoinen ominaisuus, että kun sitä painetaan sivulle päin, niin voidaan määrittää, että montako merkkiä se siirtyy sitten siihen suuntaan, mihin painetaan. No läppärissähän nyt ei välttämättä erillistä hiirtä tarvitakaan, siellä nyt on tämä kosketuslevy, mutta esimerkiksi itse kyllä tykkään paljon enemmän varsinaista hiirestä. Nytkin mulla on käytössä langaton hiiri, joka kulkee mukana sitten läppärin mukana. No sitten tuommoinen homma, että näitä asetuksia Windows 10 löytyy aika monesta paikasta.
Ohjauspaneelikin on vielä olemassa, vaikka se ei suoraan ole näkyvissä, mutta jos lähdetään kirjoittamaan sinne hakuruutuun ohjauspaneeliin, niin kyllä sekin löytyy. Eli sieltä löytyy näitä asetuksia. Sitten on rattaan kuva, asetukset valikko ja vielä löytyy muualtakin. Niin voidaan koota ne kaikki samaan paikkaan tekemällä tuommoinen niin sanottu jumalavalikko. Nimi nyt on aika raflaava, mutta niin se kuitenkin on. Eli resurssien hallinnassa mennään siihen paikallisen levyn juurikansio. Tämä tarkoittaa nyt se juuri sitä, että me ollaan siellä C-kansiossa, missä käyttöjärjestelmäkin on, niin ihan suoraan siihen C-hen, ei mihinkään sen alla olevaan kansioon. Tehdään uusi kansio, eli esimerkiksi sen C:n päällä hiiren oikealla ja sieltä uusi kansio. Ja nimetään se tämmöisellä sitten. Eli tämä koko merkkijono kaikkineen, myös toi perässä oleva piste, kopioidaan. Ja liitetään siihen kansion nimeksi. Ja silloin se nimi siitä häipyy näkyvistä, siitä tulee tuommoinen sininen kuvake. Tämä on hiukan huonosti näkyy, mutta siellä on suoraan se kuvake. Eli ei enää lue tätä litaniaa, mitä siinä oli. No sitten hiukan eri asiaa. Eli kevyttä ylläpitoa ja huoltoa, ei mitään varsinaisia korjaushommia, mutta koitetaan vähän ylläpitää sitä esimerkiksi läppäriä. Niin siellä saattaa tulla esiin vaikka tämmöinen tilanne, että nettiselain menee jumiin, ei ota komentoja vastaan, siellä vaan lukee, että ei vastaa. Niin tehtävien hallinta on semmoinen paikka, mitä yksi paikka, mistä kannattaisi sitä apua lähteä etsimään. Ja tässä on lueteltu useampi vaihtoehto, että miten sinne päästään. Eli ensin pitää sinne päästä, jotta siellä saadaan sitten tehtyä jotain. Niin ensimmäisenä vaihtoehtona siinä on, että jos tuolla tehtäväpalkin oikeassa reunassa jossain tyhjällä kohtaa painaa hiiren oikealla painikkeella, niin sieltä tulee näkyviin se tehtävien hallinta. Samaan päästään sillä, että niin jos sitä käynnistä painiketta tai aloituspainiketta painetaan hiiren oikealla painikkeella, sieltäkin löytyy tämä tehtävien hallinta. Näppäinyhdistelmä Ctrl Alt Del, eli ne on kaikki näppäimistön alarivillä, Ctrl Alt ja Del. Tulee näkyviin vaihtoehdot, josta yhtenä on tehtävien hallinta. Ja vielä yksi. Tämä näppäinyhdistelmä vie suoraan sinne tehtävien hallintaan. Ja nämä näppäimet löytyy kaikki sieltä näppäimistön vasemmasta reunasta. Eli kontrolli ja vaihto pohjassa ja sitten ESC. Eli sieltä löytyy sitten. Eli jos siellä se joku ohjelma olisi jumissa, etsitään se. Ja kun sen näpäyttää valituksi, niin silloin tämän tehtävien hallinnan ikkunan oikeaan alakulmaan tulee aktiiviseksi, eli mustaksi näkyviin se lopeta tehtävä. Sitä painamalla sitten
voidaan pakottaa se ohjelma sulkeutumaan. Ja jos se koko tietokone menee jumiin, niin ettei se ota komentoja vastaan. Eli se ei edes sammu, kun painaa virtakytkintä. Niin se voidaan pakottaa sammumaan, mutta ei tehdä sitä sillä tavalla, että nypätään virtapiuha irti. Ja läppärin yhteydessä vielä otettaisiin noin akkukin irti. Ne on sitten vasta ihan viimeinen, jos ei mikään muu auta, mutta että se voidaan pakottaa sillä, että pidetään virtapainiketta pohjassa ja se voi vaatia jopa kymmenkunta sekuntia, mutta kyllä se sieltä viimeisten sammuu normaalisti. Ja se, että jos pakottaa sitä sammutusta, niin on syytä varoa tai pitää varoa, että ei se ole sillä hetkellä tekemässä jotain isoa päivitystä esimerkiksi. Se voi kone silloin automaattisesti sammua välillä, mennä näyttömustaksi ja niin edelleen ja käynnistyy taas. Niin jos siinä pakottaa sen sammumaan, niin siinä voi sitten tulla ongelmia, kun se keskeytyy se päivitys. No sitten tämmöisiä yleisiä ongelmatilanteita, jotain pikkuasioita, sanotaan nyt niin kuitenkin, että vaikka nyt sitä, että joku ohjelma vähän takeltelee, vaikkapa taulukkolaskenta tekee jotain vähän ihmeellisyyksiä, niin saattaa aika useinkin auttaa se, että se kone käynnistetään uudelleen. Eli sieltä virtapainikkeen yhteydessä löytyy myös vaihtoehto, että käynnistä uudelleen. Niin hyvin usein esimerkiksi päivityksiä, kun tekee, niin ohjelma pyytää siinä, että käynnistä kone uudelleen, että nämä päivitykset tulee voimaan. Niin se ei ole sitten sama asia, se käynnistä uudelleen ja se, että pois lähtiessä sammuttaa ja huomenna sitten kun töihin tulee uudestaan, niin avaa sen taas. Eli ei ole sama asia. Silloin kun ihan vaan pelkästään sammutetaan kone ja sitten joskus myöhemmin laitetaan virrat uudelleen päälle, niin siellä on kuitenkin taustalla joitain prosesseja käytössä. Eli ne ei sieltä automaattisesti sammu. Mutta kun käytetään tätä käynnistä uudelleen toimintoa, tai pidetään vaihtonäppäin pohjassa, kun sammutetaan se kone, niin silloin ne prosessit sieltä taustalta loppuu. Eli lähdetään sitten puhtaalta pöydältä liikkeelle. No sitten, jos kone tuntuu, että se nyt on hidastunut, se on aikaisemmin ollut paljon nopeampi, niin siihen voi olla monia ongelmia tai monia syitä. Mutta esimerkiksi se, että jos se käynnistyminen kestää kauan, niin siellä voi olla tämmöisiä ohjelmia, jotka käynnistyy samanaikaisesti kuin tämä koko konekin, niin niiden käynnistämiseenkin menee oma aikansa ja ne hidastaa sitä varsinaista koneen käynnistymistä. Ja äsken kun mainittiin toi tehtävien hallinta, niin siellä on tämmöinen kuin käynnistysvälilehti. Niin sieltä näkee näitä, että mitä
mitä siellä sitten on. Mulla ei tässä ole isommin mitään, kun tämä on pikkukone, tai ei pikkukone, mutta vähemmän käytössä. Toisessa läppärissä, jos olisin tämän ottanut, niin täällä olisi vaikka millä mitalla näitä vaihtoehtoja, niin siellä voidaan sitten määrittää se, että antaako se käynnistyä vai jonkun näiden, vai pistetäänkö niin, että se ei käynnisty, vaikka ei poistaisi sitä kokonaan, vaan että ei laitettaisi tai ei annettaisi sen käynnistyä samanaikaisesti. Mutta jos ei tiedä, että mitä se ohjelman tarkoitus on, niin kannattaa sitten jättää se rauhaan, ettei mene koko masiina sekaisin. No tämmöinen on myös mahdollista sille hitaudelle syynä, että jos sinne on päässyt joku haittaohjelma. Siellä nyt olisi sitten syytä olla toimiva ja ajantasainen, eli jatkuvasti päivittyvä virustorjuntaohjelma ja palomuuri. Eli näitähän on kumpaakin, on ilmaisia ja maksullisia, ja joissain on nämä molemmat samassa. Mutta että virustorjunta ohjelma, niin sen nimensä mukaisesti pyrkii niitä estämään niitä viruksia tai yleensäkin haittaohjelmia pääsemästä. Ja tässä varsinkin, että se pitää olla ne tietokanta, se virustietokanta jatkuvasti olla päivittyvänä, että se löytää sieltä niiden mallien perusteella tavallaan se, että mikä niitä haittaohjelmia on. Eli vaikka nyt olisi pari kuukautta sitten hommannut uuden virustorjuntaohjelmiston, mutta se tietokanta ei siellä päivittyisi, niin siinä olisi jo monia uusia haittaohjelmia tullut, jota tämä nykyinen ei sieltä löytäisi. Ja toi palomuuri on sen kaveri sillä lailla, että niin se yrittää estää sitä ei-toivottua liikennettä, varsinkin nyt sieltä netistä tänne koneelle päin. Ja vielä parempi olisi, että se tavallaan piilottaisi koko koneen näkyvistä ulospäin. Mutta jossain yhteyksessä olisi tärkeää myös se, että estää sitä liikennettä täältä koneelta ulospäin. Eli jos kuitenkin kaikesta huolimatta joku haittaohjelma on koneelle päässyt ja se vaikka rupeaa lähettämään kaikille osoitekirjasta löytyville tiedostoja, mitä täällä on, niin pitäisi tuon palomuurin havahtua, että hetkinen, nyt peli poikki, ettei päästetä enää yhtään liikennettä. Mutta näitä kumpaakaan, ei virustorjuntaohjelmaa eikä myöskään palomuuriohjelmia, saa olla samanaikaisesti kahta tai useampaa. Eli siinä se enempi ei ole parempi. Eli silloin saattaa tulla isojakin ongelmia, jos ne tappelee siellä keskenään. Saattaa olla, että ei pääse mikään liikenne läpi. Ja vielä näitä, jos se kone on hidastunut, niin millä niitä voidaan yrittää nopeuttaa, niin pitää huoli siitä, että ne varsinkin nyt käyttöjärjestelmä, mutta muutkin ohjelmat on päivitettyinä, eli että ne on ajan tasalla. Ja sitten ihan tämmöinenkin homma, että niin syytä pitää muutenkin puhtaana, ilman että puhuttaisiin näistä haittaohjelmista tai muista, vaan myös se, että pölykin sitten hidastaa konetta sillä tavalla esimerkiksi, että se kone käy kuumana, jos siellä tärkeät
tärkeät komponentit peittyy pölykerroksen alle, niin se ei sitten jäähdytys toimi kunnolla. Ja saattaa olla esimerkiksi, että siellä on ihan turva hommana se, että jos lämpötila nousee riittävän tai liian korkeaksi, niin se sammuttaa sen isompien vahinkojen ehkäisemiseksi. Ja siihen puhdistukseen voi sitten käyttää ihan sitä varten kehitettyä paineilmaspreitäkin, jota myydään semmoisissa spraypulloissa. Jos on pöytäkoneesta kyse, niin siellähän kotelo voidaan avata ja saadaan helpommin sitä puhdistusta tehtyä. Mutta läppäriin nyt käytännössä niistä ilmakanavista sitä puolletaan. Kuitenkin kannattaa sitten vähän varoa, varsinkin jos on se pöytäkone siellä auki, ettei sen tölkin kanssa mene tökkimään mihinkään sillä metallitölkillä. Ettei tee sillä tavalla ongelmaa. Ja mulla itsellä oli joskus aikanaan ihan pöytäkone, joka sijaitsi pöydän alla ja tarkemmin sanottuna lattialla, niin tulin huomaamaan, että se on äärettömän hyvä pölynimuri. Se nimittäin keräsi kyllä sinne ihan reippaasti pölyä. Ja se, että mistä nyt tuli sitten mieleen sitä katsoa, niin nimenomaan se, että rupesi hidastumaan ja käymään vähän kuumana. Siellä oli aika reippaasti pölyä. Ja sitten jos tuonne koneelle ja varsinkin nyt kännykän yhteydessä, jos siellä on paljon niitä ohjelmia, niin siellä saattaa ihan helpollakin se loppua se tila. Ei saa edes uusia asennettua ja käy hitaalla ja niin edelleen. Niin sieltä kannattaa ylimääräiset ohjelmat, joita nyt ei käytä. Eli siellä voi ihan uudessakin koneessa olla valmiina kaikenlaisia kokeiluversioita ja peliä ja muuta, mitä ei tarvitse, niin kannattaisi ottaa pois. Mutta että kyllä ihan Tietsikassakin, niin ei sielläkään kannata niitä turhaa riiputtaa mukana, mitä ei tarvita. Ja sieltä löytyy tämmöinen nykyään kuin tallennustilan seuranta. Niin tällä toiminnolla nähdään sitten, että mihin se tallennustila kuluu, eli ohjelmat ja kuvat ja niin edelleen. Ja sieltä voidaan sitten poistaa vaikkapa turhien ohjelmien asennus. Ja nykyään noi valokuvatkin, niin kun ne on niin kookkaita, niin ne helpolla vie hyvinkin paljon tilaa. Videoista puhumattakaan. Ja tämä tallennustilan seuranta, se voidaan laittaa niin, että se automaattisesti poistaa sitten esimerkiksi näitä väliaikaisia tiedostoja ja roskakorin sisältöä, eli semmoisia tiedostoja, joita ei tarvita. Ja vielä poistettavaa tavaraa, mitä itse voi poistaa, niin on vaikka näitä turhia niin sanottuja visuaalisia tehosteita, on ne nyt vaikka animaatioita. Niin tässäkin, jos sinne tehtäväpalkin hakuruutuun kirjoittaa suorituskyky, niin siellä on vaihtoehtoja, niin etsitään sieltä säädä Windowsin ulkoasua ja suorituskykyä. Niin voidaan valita sieltä tämä paras suorituskyky tai sitten poistaa itse valinnat semmoisilta animaatiolta, mitä ajattelee, että ei tarvitse. Ja kiitoksia. Tämä tässä.